Moro! Tänään olisi vuorossa vähän piharapsutusta ja sitten mä varmaan koitan käydä kiskoa yhden 8-tonnisen tuhdin tuohon naapurin pihalle. Ja mä näytän tuossa teille, mitä mä oon tehnyt tuolle oksa takakauhalle, että mä oon saanut tehtyä siitä tuollaisen pihan karhentajan, että tähän meidän oksa kauhaan sais polanneterää, mutta ja siihen on ihan paikatkin tuolla. Tuolla noin on pultit, mutta mä oon laittanut siihen tollasen vaan pätkän karhunterää, tuollaista maantieterää ja taimiksia kutsutaan reikäterää. Ja sitten mulla lunta kyydissä painona ja tietty hyvät ketjut, niin pääsee jäistä mäkeä ylös. Tuolla on hyvä raapia sitten, että ei muuta kuin laittaa kauhaa alas ja mulla on toi hydraalityöntötanko tossa, niin sillä saa sitten säädettyä sitä kulmaa, miten se raapii. Ja aika hyvin se tollasen plussakelin jääpinnan karhentaa, että sit kun se jäätyy, niin siinä on ihan hyvä kävellä, että siinä on pitoa. Ja pidemmittä puheitta lähdetään vähän tuohon rapsuttelemaan ja Korppi nauraa meille tuolla ylhäällä, niin katsotaan sitten, kun piha on rapsutettu, niin miltä se, meneekö tuhti ylös sellaista aika jyrkkää polkua kautta pihamäkeä. Ei se ole koskaan ihan autotieksi asti kasvanut, että se on enemmänkin metsätieolonen, että mökkitie. No joo, ruvetaan hommiin. Siellä näkeekin, kun mä oon touhunut tässä mäessä, niin tuolta tulee tuollaista hiekan sekasta lunta esille. Sitten täytyy varoa ettei törkää terää takaperin mihinkään. Niin, siinä taas kävi, että mä en saanut kameraa päälle ja no niin, GoProstakin loppui sitten akku tuossa samalla. Mut joo, en saanut
En saanut nyt kuvaa tuosta. Vähän joutui sudittelemaan tuossa mäessä, kun tänne on tällainen jyrkkä mäki tuossa mun takana. Ja paksu jääkerros päällä, niin aina kun jäi jumiin johonkin kohtaan, niin piti sudittaa sen jääkerroksen läpi. Että sai pitoa ja sitten taas vauhtia ja niin pitkälle kuin tuli. Ja tuossa keskellä oli jostain syystä tosi paksu jää, että melkein 20 senttiä tuolle jääpaakku. Ja sitten kun siitä pääsi ohi, niin sitten tultiin ylös asti tosi kivasti. Mut joo, täytyy varmaan kesällä tulla sitten vähän tasoittelemaan tuota mäkeä, kun kaivo kuoppia siihen. No, siinä on nyt kuoppia muutenkin, mutta joo. Kärry saatiin ylös ja jos tykkäsit videosta, niin ei muuta kuin kanava tilaukseen, se ei maksa mitään. Ja peukkuu videolle, niin näitä tehdään lisää. Moro!